todella tyylikkäästi Itsel Magnerim saada. Rottanhan pyörähti eilen ensimmäisellä pätkällä 3 kertaa katokautta ympäri, mutta tänään ainakin näyttäisi toistaiseksi ihan sujuvalta, kunhan vaan auto kävisi kunnolla, että pikkaisen rötä jää. Kyllä siellä käyntiongelmia näyttäisi olevan. Ja Rottani poistuu nyt suomalaiseen lepikkoon. Siellä raja linja ylitetään ja sieltä nousee siltä syystä punainen lippu. Rottani aloittaa vähän sen nuo puuston harvennustoimenpiteet tässä ja ei ole tuossa sitä. Iloisesti näyttää nousevan ilman sitä kaasuakin. Ja todella tyylikkäästi Pegasus menee myöskin tuon radan loppuun. Ja German ja Kimmo Talkvist. Ensimmäinen nousu on ainakin siihen malliin, että lähti kun hauki rannasta. Mitäs haukia meni? Ai tule, vetää vähän tuossa vaikeus. Ihan täyhjätä taas. Jätä aika aikaa. Tekeekö Tuukka tänään saman tyylin homman niin kuin Jarre teki eilen Modified luokassa? Jakolaatikko meni yhdellä pätkällä rikki ja sen takia jäi se pätkä niin kuin puoleen väliin ja samaten näin jäi nopeuspätkä ajamatta. Tänään ruorilla varmastikin, jos kalusto kestää, on ihan eri meininki. Ja tuo turbo kyllä vaimentaa tuota käyntiäntä reilusti, tuo tommonen herrasmiesmäinen suhina, mikä tuolta vaan kuuluu. Ja Ruar heilauttaa Thunderboltin täysien pisteiden arvoisesti baanalle. Se oli lähellä, ettei jäänyt mahassa kiinni, mutta Tommi hanskaa tuon homman kuitenkin. Elä siihen jää kiinni. Näin Tommi ottaa tuo viimeisen knöylin tuolta varmasti Tommi Suzukissa. Hienosti ainakin tähän asti. Normaalisti tuo Suzuki on ryytynyt jo lähtö viivalla hieman ja on pitänyt vähän sen hehkutella uudestaan käytiin, mutta tällä hetkellä Karilla hyvin pulla tuunissa. Ja näin Back Rules hienosti suorittaa radan, sieltä otetaan yksi porttimerkki mukaan, mutta katsotaan, että vaikuttaako se pisteisiin. Rolex moottori ilman ilokaasuja. Thank you.
että nuo pikkulavat ei tuosta jaksa kyllä nousta enää. Sen verran pehmeä on tuo hiekka tuosta, että se kaivaa kyllä todennäköisesti itsensä tuonne sisään saman tien. Ja varmastikin Michael Perry. Näin siinä juuri kävi vähän se, niin kuin ennustetaan. Joutuu varmastikin Barry sieltä ottamaan pakilla pois ja poistuu näköjään suomalaiseen lepikkoon, niin kuin Rottanikin. Suomi-Norja maaottelu jälleen käynnissä. Ja Jaren autohan on rakennettu tähän lajiin jo kauan aikaa sitten. Siinä on monta semmoista vähän vanhahtavaa piirrettä tuossa autossa, ja niin on kyllä kuljettajassakin, mutta joka tapauksessa hienosti hanskaa kyllä Jarre tuon kalustonsa. Ja ilman turhaa reohaamista Jarre vetää sieltä täydet pisteet. Matt Krook ja Norjasta. Roger Fossen on eilisen pronssimitalisti ja todellakin tuommoisella niin sanotulla vajaamoottorisella autolla, eli missä on vain 4 sylinteriä, mutta turbo puhisee siellä sen verran tehokkaasti, että tehoja löytyy. Ja ehkä tuo keveys sitten tuossa antaa hieman kilpailuetua muihin nähden. Missä toi oikein kääntyy? Ja hienosti lähtee myöskin norjalaisen Roger Fossenin. Ja noin 700 hevosvoimaisella Kermit Nation autolla eilisen kakkonen Chet Johnsen reitillä. Ja Chetil hoitaa kanssa hienosti homman kotiin. Ja sama tuska tuntuu jatkuvan. Se lykkää liian nopeasti isomman vaihteen silmään ja se tarkoittaa sitä, että meno loppuu sitten siihen. Oi jes! Ei niin! No. Toi pakittaa. Billy Coatilla rinteeseen. Nyt kone laulaa kyllä kivasti, ettei siinä mitään, mutta en tiedä onko nuo takarenkaat jo sen verran heikommalla kuviolla, että niistä ei vaan pitoa riittävästi saada. Kone laulaa ja akselit kestää, mutta siitä huolimatta tuo suoritteet eivät ole kauhean korkealle nousseet. Lähtökulma. Kaataa siihen kyljelleen. Päivän ensimmäinen kallistus, ei edes vielä kunnon kaato. Siellä varmastikaan ei ole mitään hätää tuon pyllähdyksen myötä. Näin, Hate nostaa sieltä kädet ylös sen merkiksi, että kaikki on ok. Varikolla vaimo ja lapset saavat huokaista helpotuksesta. Hate vaan vähän sen kokeilee noita sivun rajoja tuosta autosta. Että mitenkä se kestää tuota kallistamista. Tällä kertaa se jäi tuohon kyljelleen ja varmastikaan tekniikalle ja turvakehikolle ei ole mitään hätää.